Musisointiin myös raskaanpuoleinen elämän asenne. Oletteko te heavy yötä päivää? Joo. Se on. Vaikeeta laulaa just tämän tyylistä musiikkia. Eikö se esimerkiksi vaikuta ääneen? Se on aika raskasta. On, se on hiton raskasta. Sanoisin nyt suoraan, että mikäli niin kuin joku haluaa alalle, niin kannattaa tehdä sen eteen aina. Again, I don't care anymore. I've had more than my share of pain. Love's not made of my kind. My heart turned to stone. Love's not made of my kind. Better to leave me alone. I've been on the edges of unknown. I've roamed the spaces while I'm free. Oh!
juttu, että bändihän tavallaan niin kuin onkin tavallaan kuopattu. Me ollaan sellaiset uudet jätkät, me ostettiin oluttuopilla. Mikä täällä vedettiin täällä messukeskuksessa, tämä messushow, niin siellä nyt ei hirveästi ollut ryhmää, mutta se mitä mä katsoin, niin ei ollut kyllä muillakaan. Keikalla soittamista, niin mikä niissä on se suuri ero? No, festivaaleilla ja klubeilla on tietysti aika valtaisakin ero siinä mielessä, että klubit on aina, ne on intiimejä. Niissä sillä lailla, kun tapaa niin kuin tiettyjä faneja vuodesta toiseen, jotka on seurannut eri näitä bändien, missä nyt on soittanut tekemisen muuta, niin se on aina... Come to the fallen.
Jump, ride the tiger. Feel it hot, but you're low.
tallennassa ihan loistavasti vastaan. Että kyllä siinä niin kuin, tietysti haisto sanotaan alkusetisti joku ehkä pari kolme biisiä, että siellä on...
want your loving, all your love is revenge. You and me could write a bad romance. Trust me, God, so
syntymäpäivä on. Your light, your sun, no one will find you. Your fears are far behind you. Virgin Mary and Anne,
I'm in love with my last burning angel wings to dust. I wish I had your angel tonight. Is that good enough? Yes!